Ja tervetuloa nyt sitten tänne jälkipuintiin. Merhealin raudoittajia on takana 2 jaksoa tässä kohtaa ja me ollaan nyt sitten pelaajien kanssa pöydän ääressä vähän puimassa, että mitäs tässä on ehtinyt tapahtua. Nyt ollaan oltu paitsi kaiken maailman jokikylissä ja vehreissä metsissä ja hengenvaarassa, joten vähän kiinnostaa kuulla, että mitä fiiliksiä on nyt herännyt. Jaa. Musta tuntuu, että me tehtiin vaan kaikki väärät virheet heti alusta lähtien. Meillä oli kaikki kunnon klassikko pöytäroolipeli, niin kuin Split the Party löytyi Yeah. Mitä muita kaikkea väärin virheet meillä No turpaan tuli ainakin kovaa. Turpaan tuli monta kertaa, kyllä. Eihän ole virheitä mitään, tai en mä tiedä. Tämä meni just niin kuin se oli kirjoitettu. Ihan täysin kanonia pelkästään. Ai niin, sori, mä unohdin tuo skripteri tuolla pöydällä. Niin. Laita se piiloon nyt. Anteeksi, sori. Joo, se on se, kun miettii, että herätetäänkö me noin muut. Niin. Paskat. Reilu kerho. 200. Joo, mä en tiedä mikä musta, mä olin silleen, että okei, ei sitten. No joo. Joo, siis mun täytyy kyllä sanoa, että siinä kohtaa mä melkein toivoin jotenkin sen peuran kanssa, kun ammut sen nuolen ja se ei osu ja peura pelästyy, niin mä olin, että okei, no ei siinä mitään. Ja sitten Antti on tuolta, että no mä tartun sen sarviin. Ja mä, että toivottavasti se ei nyt, kun sitten ne on kaikki erillään siellä metsässä, no ai se tarttu sen sarviin, okei, no joo. No okei, siellä on vaan sit yksi hahmo, okei, ei siinä mitään, sit hän lähtee ratsaalla perään ja sitten. Niin se oli vielä, että sä pistit Antti heittämään niin kuin 2 tsekkiä, että pysyykö se sinne. Että, joo, ei se varmaan, että nyt Antti tippuu sille ja okei, Antti on. Yes, se on tää noppakäsi. Se on tää noppakäsi. Oi. Oli kyllä ihan sikana kaikkea, siis siistiä lorea, ja sitten just kun itse on pelannut Ilmarin peleissä Merhealissa aikaisemminkin, niin sitten kun on kuitenkin semmoista extra lorea kuitenkin tällä päässä, ja niin kuin ja taas kerran tosi siistejä aspekteja päästiin tutustumaan pelistä, ja varsinkin noi Celestinen seuraajat, niin sehän on siis semmoinen, siis se periaatteessa ne on niin kuin marttyyreitä haltijoille. Se, että jos sä tapat Celestinen seuraajan, niin se on suurin synti ikinä, mitä sä voit tehdä. Se on niin kuin semmoinen, että kaikki haltijat kääntyy sua vastaan ihan sama, niin kuin, että oliko ne pimeyttähaltijoita tai jalohaltijoita. Tai sille, että se on niin kuin tosi tabu, että sitä ei koskaan tehdä. Todella mielenkiintoista kyllä just niin kuin näissä tsekeissä, että otetaan selvää jostain patsaista ja tolleen, niin kuin mä en tunne tätä maailmaa siis yhtä hyvin kuin te, niin jotenkin se, että jollain tavalla toivoo, että onnistuu, että saisi, niin kuin, että mitä sieltä Loresta paljastuu niin kuin ikään kuin samaan aikaan itselle ja hahmolle, se on tosi mielenkiintoista kyllä. Niin ja tietysti, no tässä on tietysti kivaa just se, että on sekä pelaajia, kuten Valtteri tuossa, ketä tuntee paljon paremmin, mutta sitten myös, koska se on itselle hauskaa raottaa sitä myös niin kuin kaikille teille sekä niin kuin muille kuuntelijoille ja katsojille, niin sitten mieluummin just pikkuhiljaa ja pidetään niin kuin muut asiat liikkeessä. Se on musta hupaisa aspekti ajatella, että itsekin kun paljon kotipelejä vetää, niin tuntuu, että tämän tyylinen materiaali voi olla siellä 4 tuntia tai pari sessiota ja tässä se on vaan niin kuin pari tuntia täyttä tavaraa. Mutta jotenkin kiinnostaisi tietää jotain teidän silleen, onko joku mieleenpainuva hetki, mikä jäi tästä? On se sitten positiivinen tai sellainen, voi ei, nyt me kaikki kuollaan, että onko sellaista yhtä hetkeä, mikä näistä 2 jaksosta nousisi esille? No mulla on ehkä ihan se, että siis Gustav ja Niall jotenkin heti paljasti omat höyhenestä, että ne lähtee vaan niinku 2 ja sitten ne vaan menee sinne. Me vaan seurattiin vierestä, että että me tälleen. Tämä on se meidän ryhmän johtaja. Mulla oli siihen syy. Ja se syy oli se, että Gustav ajatteli siinä tilanteessa, että me oltiin siinä taikuuden rutossa, niin me ollaan uhrattavissa. Oh my god. Se oli se Gustavin ajatus siinä, että jos me mennään 2 tänne, niin ja jos me kuollaan sinne, se on ihan sama, että meissä niinku on se taikuuden rutto. Että se Gustav niinku näkisi, että teissä sitä ei vielä ollut. Niin että tarvittiin, että joku jää niinku kertomaan sitten raudottele, että tämmöinen tilanne kävi. No niin, ajatteli sen täysin päinvastoin. Meidät on nimenomaan sinne nyt valittu ja meidän pitää hoitaa se homma. Tarpeeksi ääripäät menee kauas toisistaan ja sitten kohtaa siellä rinkulan toisessa päässä. Mun mielestä se oli kyllä siisti, miten Niall vaan siis rauhallisesti tunki sen veitsen sinne sydämeen suoraan siellä. Yes. Juman kautta.
Kyllä. Ja aina jotenkin pohtii sitä, että vitsi, että mitenköhän tämä olisi mennyt, jos me oltaisiin tehty toisin, jos me oltaisiin niin kuin jotenkin valittu tehdä toisin siellä, niin mitä kaikkea jäi tavallaan näkemättä, niin sit toisaalta silloin se, mitä nähtiin, on tosi uniikkiä jotenkin tuntuu vaan siunatulta saada olla täällä maailmassa pyörimässä. Mitäs Antti ja Helmi? No mulla oli kyllä, se oli myös se, just se, siis se kohtaus, se tikari. Se oli kyllä tosi kova. Jotenkin se tuntui siltä, että se oli tavallaan semmoinen niin kuin looginen niin kuin ratkaisu. Ja puukottaa sitä haltia vanhusta Jep. sydämeen, kun se pyysi apua. Se oli se. Muut kamppailee sen peuran kanssa. Kaikki tekee niin, hei. Mutta siinä on tavallaan joku semmoinen niin kuin kieroutunut logiikka siitä, että kun se pyytää apua, vaan vapauta minut pois täältä, niin tavallaan se on niin kuin sitten jollain tavalla se suurin vapautus tästä murheiden ikeestä. Se oli raudottajien valinta ehdottomasti. Niin, ja tässä oli. Se sopi kyllä tarinaan. Vinhaperä. Joo, ja mä kyllä siis tykkään just ylipäätään, miten niin kuin taikuus on niin väkivaltaista. Silleen niin kuin tämmöinen parantava taikuuskin on niin kuin tosi väkivaltaista jotenkin silleen. Ja just niin kuin tosi harvoin mun mielestä tämmöisissä niin kuin tarinoissa jotenkin hirveästi puhutaan siitä taikuuden kyseenalaisuudesta aika pitkälle. Tai just että mitä jos käy huonosti, mitä jos taikuus meneekin vikaan. Että se ei ole aina niin kaunista ja kivaa. Joo, siitä puheen ollen pitää kyllä edelleenkin vaan niin kehua Ilmarin puheenlahjoja, että tuli ihan aitoja tunteita, semmoista inhoa ja kylmiä väreitä ja kaikkea sellaista epämukavaa oloa oli välillä kuunnella sitä, että miten parannustaikuus vaikka toimii. Joo, ei kyllä. ole kivaa. Joo, se oli vähän erilainen kuin just se joku Cure Wounds. Joo, siinä lähti sisuskalut uuteen järjestykseen. Joo. Mutta se on se tietty sävy, mikä on sitten juuri tähän maailmaan valikoitu, että ollaan semmoisessa paikassa, missä tavallaan taikuus on enemmän semmoista uhkaavaa ydinvoimaa ja juttua, mikä varmasti voi olla eduksi toisinaan. No tässä oli mielenkiintoista mun mielestä myös jotenkin pelaajana se, että kun tietty niitä omia jotain niin kuin käsityksiään tai affektejaan, mitä syntyy noista mielikuvista, niin käyttää niin kuin ikään kuin tahtomattakin pakostakin siinä niin kuin oman hahmon toiminnassa, niin jollain tavalla, että se taikuus, vaikka me ollaan niin kuin jollain tavalla ammatissa, joka on inkvisiittorin verrattava, niin että siinä oli myös jotain kaunista, jotain niin kuin hienoa. Että musta se oli hieno jotenkin, että jalkajousi putoaa maahan ja kukat kasvaa sen ylle. Semmoinen niin kuin hyvin pasifistinen tavallaan niin kuin metafora jollain tavalla. Että siinä on niin kuin jotenkin ne kaksi puolta niin kuin konfliktissa ja antiteesissä, niin se oli kyllä, se oli semmoinen, että ei vittu, onko tämä nyt hyvä juttu vai onko tämä nyt? Joo, ja se on joku piru, se on joku pelkiri minussa silleen, että musta on vaan niin ihanaa, kun se tulee se kaunis peura, joka tulee hakemaan teidät sen metsään. Mä oon musta varsin jumalauta, oikeasti. Se on ehkä mun top-hetki kyllä. Se on mun top-hetki, kun kerrankin niin kuin, jotenkin, jos johtaja soimaa siitä, että sinä olet liian impulsiivinen, sinä et ajattele. Sitten silleen, olen koskettamassa myyttistä olenta, nuoli viuhota. Mitä vittua sä teet siellä? Kyllä minä Pelgriniin vielä kesyytän. Kyllä. Ja hei, nyt teillä on uutta suuntaa sitten. Ja mitä fiiliksiä on niin kuin silleen tulevasta tällä hetkellä, että ja seuraavaa jaksoa kohti seuraavaan selvitykseen? Jaa, kyllä jotenkin nyt on semmoinen pieni, me otettiin niin paljon läimää ja niin kuin haavaa, että tosiaan lievä semmoinen niin kuin koston motiivi. Nyt mennään etsimään tätä mahdollisesti tästä koko hommasta vastuussa olevaa hahmoa. Ja nyt puhuttiin yhdestä taikakääröstä ja me oltiin ihan paskana, niin kiva, että kun sieltä tulee se oikeasti se minuari sitten esiin vasta jossakin kohtaa, niin sitten me ollaan kyllä, en tiedä riittääkö sitten raudottajataidot. Aivan. Joo, kyllä mulla on semmoinen fiilis, että sen niin kuin jäävuoren huippu on vasta silleen, se on niin kuin tämän verran pinnan yläpuolella ja sitten siellä on se, ei sitä pohjaa näkään vielä tai tajuakaan, että miten iso se on, että mihin tämä niin kuin johtaa semmoisen perusefektin kautta nämä meidän toimemme. Erittäin mielenkiinnolla, mutta kyllä just pienellä kauhulla, että miten me kerätään itsemme tästä. Ei muuta kuin pulverit vaan esille. Ja...
Niin, pulverit, nekin tuli nyt sitten käytettyä. Ei, me käytettiin sitä hyppysellä. Se oli vaan semmoinen ripaus. Niin jos se olisi silleen, että me oltaisiin kaadettu se koko pullo yhteen meistä, niin se olisi niinku parantunut. Näin. No onneksi meillä on sentään se pulveripullo. Kyllä tästä sitten selvitään. Te voitte heittää sitten antitaikuuspulverit seuraavan velhon kasvoille ja Aivan. pitää sormet ristissä. Mä pyyhkiä käteen meidän alle sille, että no niin Ilmarit, mitä me nyt tehdään. Kampanjan loppu. Kyllä. Joo, se on se, mä esittelen jonkun. Täältä tulee tää pulveri! Arkkivelho. Taskupulveri! Älä anna se puhua. Mutta siinä voisi olla myöskin semmoinen tavallaan matemaattinen tapa käyttää. Käytän puolet tästä pulverista. Ja sitten siitä taas käytän puolet. Ja siitä, ja aina se vaan riittää ja riittää. Vielä on jäljellä pulveria meillä. No mutta teillä on nyt sitten... Puolesta voi aina ottaa puolet. Joo. Se ei koskaan lopu. Seuraavat jaksot onkin sitten aikaa selvittää sitä, että miten pitkälle pulveri riittää. Mahtaako se pulveri riittää? No. Mutta hei, näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja ensi kertaa odottaen. Nähdään silloin. Todellakin. Kyllä. Nähdään ensi kerralla. Nähdään. Rock and roll!